meidän täytyy löytää pysähdyspaikka. Ekomyrsky pahenee koko ajan. Tämän mukaan olemme äyrään luona. Maailmankaikkeuden reunan pitäisi olla alapuolellamme. Ai, miksi lähdin tällä reissulle? Etsi Ekoa. Pelasta maailma. Tahtoo kotiin. Jos löydämme uuden ekolähteen, voimme ehkä auttaa. Sitä paitsi, minusta ei tule ikinä tietäjä, jolle opi enemmän ekosta. Ota iisisti, Dax. Voisi olla pahemmin. Niin kuin nyt. Ekopiraatteja. Ne jahtaavat avuttomia matkalaisia. Emme ole täysin avuttomia. Dax, mene tykille. Kyllä, Kapu. Anteeksi häiriö, mutta vapauttaisimme teidät ylimääräisestä ekosta. Kenelläkään ei ole enää ekoa. No ihme, että myrskyt vain pahenevat ja maailma muuttuu kurjemmaksi paikaksi. Yritämme löytää lisää ekoa ja estää sen. Viimeiset urheat sankaret sirjys. No jäällä jokainen auttaa vain itseään ja me otamme haluamamme. Täältä ette saa mitään. Päinvastoin. Löysimme näköjään yhden maailman kauneimmista aarteista. Kävit väärän aluksen kimppuun, piraatti! Tämän voidaan tehdä helposti. Vai vaikeasti. Sinä olet yksi meistä. Upsista! Mitä tapahtui? Kahjat piratit varmaan ampuivat meitä. Niin siinä kävi. Kyyti laskeutui, halusitte tai ette. Eko loppui. Vielä pahempaa. Maailma loppui. Kolhuista huolimatta tämä lintu kyllä osaa lentää. Jos siis löydämme vihreää ekopolttoainetta ja jossa on korjattua piraattien rikkomat kennot. Mitä? Mitä jos menisitte tutkimaan paikkoja sillä aikaa, kun korjailen kennoja? Ai, noiden liipaisin herkeen ja muotitietoisten piraattien melostaessa ympärillä. Ei tasaan käy. Pärjäätte kyllä varmasti, mutta Jack, et voi enää muuttua. Tiedän, jotain on vielä. Jos löydätte vihreää ekoa, kaikki on valmista palatessanne. Saatat tarvita kyhäämääni taistelusaupaa. Siihen voi myös kiinnittää erilaisia aseita, jos sellaisia löytyy. Katsos tätä. Tämä kristalli on täynnä vihreää ekoa. Ja se on lämmin. Uskomatonta! Mitä? Näytä tänne! Ollaanko me rikkaita? Kristalli käyttäytyy kuin ekoprisma. Se kerää hitaasti pimeää ekoa ja muuttaa sen vihreäksi. Jos saisin sitä nopeutettua, sain idean. Kristalli on nyt kytketty polttoainelinjaan. Lisäsin teholauhduttimen kohdistamaan ulostuloa sekä pari silmukkapiiriä vakauttamaan ekovirtausta. Jos tämä onnistuu, aluksen pitäisi toimia pitkän aikaa. No niin, toivotaan parasta. Mä en osaa tehdä sitä. Siistiä, näin se homma menee. Keksimme muuten juuri, miten voi muuttaa pimeää ekoa vihreäksi. Tiedätkö, mitä se tarkoittaa? Pystymmekö me tekemään muitakin värejä? Ehkä. Pienellä tutkimustyöllä ja sopivilla työkaluilla. Rosvoavat ystävämme ovat näemmä taas vauhdissa. Meidän täytyy auttaa tuota alusta, Jack. Pitäkää kiinni. Taitavasti lennetty, ystävät.
Olen herttua Tuulispää, Aeroopan johtaja ja pyhän Ekon suojelija. Minä olen Kiira ja hän on Jack. Kiitos, että puolustitte meitä noilta hamppareilta. Piraatit ovat olleet kimpussamme siitä asti, kun aloimme etsiä Eko-ydintä. Ihme, että yleensä uskalsitte lentää tänne yksin. Eko-ydin? Eko-ydin on yksi monista pyhistä ja mystisistä paikoista, joista kaikki Eko virtaa. Sepä sattui. Olemme... Aina valmiita auttamaan. Tehkää olonne kotoisaksi. Ilmapiraattien viholliset ovat aina liittolaisiamme. Koska aluksenne on vaurioitunut, sallikaa meidän saattaa teidät Aerooppaan. Siellä voitte korjata aluksenne ennen matkanne jatkamista. Tervetuloa takaisin. Vierailunne on varmaankin ollut opettavainen. Kysyisimme vielä pari asiaa. Minullakin on kysymyksiä teille. Esimerkiksi, mitä teette täällä Äyräällä? Mekin etsimme ekolähdettä, jolla maailma pelastuu. Jalo päämäärä. Ehkäpä voimme olla avuksi. Se on ekoetsin. Sen sanotaan osoittavan aina kohti suurta. Toivoimme eko ytimen sen avulla, mutta emme saaneet sitä toimimaan. Saanko kokeilla? Minulla on kykyjä. Olen kuullut niistä. Puhut nimittäin kantautuvat tänne maailman laidallekin. Kansari! En voi tehdä sitä. Liikaa energiaa. Pimeyttä kaikkialla. Haluaisin tutkia sitä, jos se sopii teille. Olen näet... Tai siis opiskelen ekotietäjäksi. Hyvä on. Toteutan toiveesi yhdellä ehdolla. Sinun pitää todistaa, että pystyt suojelemaan etsintä. Sovittu. Sovittu. Menkää vaarojen radalle. Jos onnistutte selviämään siitä, saatte etsimen käyttöönne viikoksi. Jack? Hei, Kamu? Minne katosit? En usko, mitä juuri tapahtui. Dax! Ei nyt. Olette osoittaneet kykynne. Esi-isämme varoittivat pimeän Ekon vaarallisuudesta, sillä ei pidä leikkiä. Toivottavasti tämän avulla löydätte turvallisempaa valoekoa. Herrani! Tirratyt ovat täällä! Hei! Kiitos teille kaikille avusta. Kiira, ei! Kiira! Lähdetään perään. Ala tulla, Dax! Hidasta vähän, Jack. Alus karvani irtoavat. Phoenix-alus näkyvissä. Nythän ne ei livahda helpolla. Aloittakaa me herrasmiesten välin. Kissa ja hiiri leikki, Jack. Mutta mieti, kumpi on kumpi? Jack, se on Anne! Hän menee kohti putouksia! Hän on kiikissä kuin... kalavedessä. Pahoittelut, mutta kaksintaistelun ainoa sääntö kuuluu. Sääntöjä ei ole. Kunnon rosvo-meininkiä! Se on Ansa! Onneksesi pidän sinusta, Jack. Muuten olisit jo räjähtänyt. Tuhotkaa moottorit ja antakaa hänen laskeutua. Vauhdilla! Mayday! Mayday! Me putoamme!
Et taida säikkyä helposti. Kuten arvelinkin, pimeys on koskettanut sinua. Miten oikein? Tunnistan kyllä pimeän ekon. Ja huomasin kyllä, että näit mitä näin, kun sanoin, että näin sitä. Jaa, okei. Kuka sinä olet? Hyvä kysymys. Tiedän paljon, mutta en siitä. Mitä sinä teet täällä? Ja toinen heti perään. En tiedä sitä. Tiedätkö mitään noista vaarallisista roboteista? Hieman. Rakensin ne puolustaakseni saarta, mutta ne alkoivat kapinoida. Sinä siis teit nuo robotit? Onko kuulossasi vikaa, poika? Kyllä minä tein ne, ja jokainen niistä on läpeensä paha! No, jos kerran olet kätevä käsistäsi, niin alukseni... Vilkaisin jo alustasi. Fuusiosovat ovat kuin raatteen tien jäljiltä, joten ilman polttoainetta olet jumissa kanssani täällä. Ole kiltti ja sano, että osaat korjata sen. Ehkä kuinkin. Tarvitsen kuitenkin veloniumikennon, ja niitä on vain yksi koko halvatun saarella. Kerro sen sijainti, niin haen sen. Omat pahan ovat hautajaisesi. Kenno on Überbot 888:ssa, saaren isoimmassa ja ylkeimmässä robotissa. Hanki minulle se kenno, niin saat koneesi kuntoon. Kas, mitäs täältä löytyi? Missä Kira on? Kapteeni pitää neidille seuraa. Jos tiedät, mitä meinaan. Jack! Kira, oletko kunnossa? Phoenix, älä! Phoenix, joko te teitte sinun kaupat? Sinun ei olisi pitänyt tulla. Päin vastoin. Nyt tällä hirviöllä on tilaisuus nähdä, kuka hän todella on. Ja tämä pieni peko toimii oppaana. Ei! Molemmat! Lopettakaa! Se on saatava takaisin. Ja siihen asti te teette sovinnon. Mutta... Sovinto! Ja heti! Ja kättä päälle! Nyt! Mennään hakemaan ainoa toivomme. Löysin tämän tyypin, tai oikeastaan hän minut. Hän on tosi näppärä mekaanikko ja voisi olla avuksi. Tiedätkö, kuka olet, vanhus? En. Tämäkö on aluksenne kiva voimansiirto? Hyvin kytketty ohjausjärjestelmä. Missä on se pieni kapistus, joka pitäisi pelastaa maailma? Kas. Tosiaan laadukasta työtä. Hyvät toleranssit, oikein huippuluokkaa. En voi ottaa. Mutta sanoit... Tiedän mitä sanoin, mutta en pidä ongelmista, etenkään sellaisista, joita yritän vältellä. Muistatko jotain? Ehkä. En tiedä. Näen valtavia varastoja täynnä ekoa. Laajoja ja pimeitä. Tavara on niin pitkälle kuin silmä kantaa. Meidän täytyy löytää uusi ekolähde, jotta maailma asettuisi taas aloilleen. Ole kiltti. Noin söpöä näkyä en ole nähnyt aikoihin. Kadun tätä vielä, mutta teen parhaani puhoksesi, kultaseni. Katsokaa, tässä laitteessa on itse säätyvä lukitusmekanismi, joten ihan kuka tahansa ei voi käyttää sitä. Täytyy vain ajastaa lukituskello ja kääntää navat, ja siinä se! Etsimessä ei ole enää paljon virtaa. Kuulen, että se osoittaa uutta energiakennoa kohti. Jos se saisi lisää virtaa, se toimisi ehkä paremmin. Se osoittaa suoraan äyrälle. Lievästi sanottuna vaarallista. Ei ole vaihtoehtoja. Ekomyrskyt pahenevat koko ajan. Sovittu. Cloud, valmistaudu. Ensin, aseta kurssi kohti kaukaisemaa. Tarvitsemme varusteita matkaa varten. Taas kerran, toverit, kohti kunnian kenttiä. Meikä kauppuri, salakuljettaja. Ja kaukaisema kovin kaveri. Näköjään kova kaupunki. Mitä nuo tummat olennot ovat? Pimeitä ekomutantteja. Ne ilmestyivät pari kuukautta sitten. Olen tapellut niitä vastaan siitä lähtien. Tarvitsen vahvan kaverin suojelemaan tavaroitani. Meikä maksaa hyvin.
Me taas tarvitsemme varusteita. Meikä antaa varusteet, jos suojelette meikän tavaroina pimeiltä otuksilta. Teikä paras suojelija ikinä. Meikä lastasi jo teikän aluksen. Mutta meikä tarttee vielä yhden jutun. Meikällä on jotain pientä kivaa. Teikä saa se, jos laittaa paikkaa pipinää. Onnistuuko baari tappelu? Laita paikka remonttiin, niin meikä antaa erikoispalkinnon. Liikunta tekisi kyllä hyvää. Ei anna olla, hormonihiiri! Se riitti! Nyt tuli vapaan! Ups. Tuo teki sen. Hyvin nähty. Olet nyt kunniapiraatti. Muistan vieläkin, kun aloitin itse lainsuojattomien kapteenina. Toveri henkeä, palaavan Ekon hajua ja ryöstettä. Ylennän sinut tästä hetkestä lähtien ruorimieheksemme. Voit puuhailla vapaasti aluksellani ja käyttää sitä mielesi mukaan. Ikävä pilata juhlat, mutta minulla on huonoja uutisia. Ekoetsimessä ei ole tarpeeksi valoekoa, jotta se toimisi. Kävipä tuuri. Tiedän Aeroopan vanhan tutkimusaseman. Se on nykyään hylätty. Mutta saimme sieltä heikkoja lukemia valoekosta kauan sitten. Miksi et mennyt hakemaan sitä? Valoekon avulla olisit voinut rahoittaa piraattitouhusi vuosisadaksi. Vai pelkäsitkö aerooppalaisia? Minua voi syyttää monesta asiasta, mutta ei pelkuruudesta. Siitä voit olla varma. Jack! Kannattaisiko yrittää? Se selviää vain yhdellä tavalla. Pimeällä ekolla. Tämän tehnyt pitäisi tuhota. Olet näköjään jo löytänyt kaikkea kivaa. Tämä on varmaan valvontakeskus. Ja nuo piirit. Homma eteen. Paikka saa turkin kanan lihalle. Mitä tästä tapahtuu? Hei, Dax, älä koske mihinkään. En ollut minä. Minä pidättelen niitä. Pistä tämä vehje kuntoon. Taisin onnistua. Enää tarvitaan vain vähän virtaa. Olen nähnyt tällaisia paneeleja ennenkin. Pinga! Sinä onnistuit. Ei, vaan me. Viedään Eko pois täältä. Automaatti. Anna tulla. Ja Namia! Hei! Odota! Mitä? Hei! Ei sotketa turkkia! Nyt paloi käpy! Kuka tahtoo lähtyä? Tilannetarkistus. Oranssi väri. Pehmeä ja hyvin hoidettu turkki. Okay. Perustihkeä ominas haju. Pienet ja söpöt kasvot. Olen taas oma itseni. Kiitti, edelläkävijät. Tai ei sittenkään. Niiden kabinethan tämän tekivät. Daxter! Oletko kunnossa, Kamu? Ette kysymästä. Isona häijynä ja hurjana oleminen on rankkaa hommaa. Kato näitä kynsiä. Tahtoo manikyyrin. Kynsinauhat. Ja mikä jössääri? Ihan kuin olis takonut päätä seinään. Hei, kuuluuko sinne mitään? Häh?
Toki, Dax. Jotain kynsi seinästä. On muuten komea kiesi. Ja menolipumme pois. Se näyttää paikoillakin nopealta. No niin, Dax. Hyppää kyytiin. Ja yritä pitää lounas mahassasi. Et sentään murjaa sut ryynivitsiä. Vielä tässä ehtii. Onnistuit! Olet förstiainesta, kultaseni. Mitäs nyt? Se osoittaa sekä kaukasemaan että toiseen kohteeseen. Etsimestä puuttuu 3 osaa. Ehkä se yrittää korjata itseään. Just joo, ja takamuksestani pomppii kengujusseja. Tuo kabine on rikki! Tuskin. Se varmaan osoittaa puuttuvia osia kohti. Mihin suuntaan menemme ensin? Sektori 0 luo kaukaseman lähelle. Valmistautu... Miksei tuohon toiseen paikkaan? Kyseenalaistatko johtajuuteni? En, vaan harkintakykysi. Toinen paikka on lähempänä. Siirrän vastuun Kiralle. Mitä halajat, kultaseni? Jack, mitä haluat tehdä? Olipa yllätys. Paikka on panssaroitu ja visusti lukittu. Minä saan sen kyllä auki. Oletko kunnossa? Olen kyllä. Omistajat ovat selvästi tosissaan. Miten sinä... Hei! Odota! Valmista tuli, mutta on vielä ongelma. Se on minun vikani, Jack. Muistot tästä paikasta palavat mieleen. Selvisikin, että ystävämme oli, tai on, pimeän Ekon tietäjä. Olen ollut väärässä niin monessa asiassa. Minä loin tämän projektin ja rakensin pimeän ekosoturit. Kenelle? Sitten rakensin robotteja vallatakseni laitoksen takaisin. Yritin korjata kaiken. Epäonnistui. Kenen laskuun työskentelit? Hän rakensi ne minulle ja aeroopalaisille. Sinä senkin! Jack, odota! Kuuntele loppuun! Syy on minun. Olin aikoinaan Aeroopan ilmavoimien komentaja. Ja vastuussa salaisesta aseohjelmasta, jonka piti luoda uudenlainen sotu. Ja me kävimme kauheaa sotaa. Ja olimme häviöllä. Joten pistitte väkeä tuoliin. En! Kieltäydyin, kun tajusin, mitä oli tekeillä. Yritin lopettaa ohjelman, mutta tuulispää ei kuunnellut. Niinpä. Jäljellä oli vain yksi keino. Kidnappasin projektin tärkeimmän tiedemiehen. Anteeksi vain, mutta taisit jossain vaiheessa saada tällin päähäsi. Minä jätin hänet saarelle piilottaakseni hänen työnsä aerooppalaisilta. Liian myöhäistä. Kyllä. Nyt voi olla jo myöhäistä. Tuulispää levittää pimeää energiaa kansansa. Pimeä Eko on tartuttanut kaikki aerooppalaiset. He julistivat minut lainsuojattomaksi. Joten minusta tuli sellainen. Ja taistelin. Vannoin tuhoavani heidät ja kaltaisesi. Odota, Phoenix OK. Jack ei ole hirviö. Olen nähnyt aivan toista. Ei, Phoenix! Jos välität minusta, säästät hänet. Minä tarvitsen Jackia enemmän kuin mitään muuta. Et pääse pakoon teoiltasi, kuten en minäkään. Tappaminen ei hyvitä mitään, mutta yhdessä voimme korjata aiheuttamamme vahingon. Miten? Meillä on salainen ase, soturi, joka todistaa, että pimeää ekoa voi hallita tai ainakin pitää aisoissa. Hei, entäs minä? Hei, sinä olet todistetusti täysin sekopää. Mutta ehkä joskus voimme korjata sen. Jack, taisteletko kanssani aerooppaa vastaan? Lähdetään ja pistetään ne ojennukseen. Hyvä, kun Jack täällä. Paljon outoa tapahtuu. Teikä tykkää. Se edelläkävijöiden riittää. Hyvä hävi. Mutta eikä ehkä suostutella neiti antamaan sen.
etenee jotain, mitä haluaa. Oho, että suoraan asiaan vai? Kuules, minulla ei ole paljoa aikaa, saati malttia. Paljonko alus maksaa? Raha ei kiinnosta. Jos voitat minut, saat sen. Entä jos häviät? Saan tehdä turkin tuosta oranssista rääpäleestä. Jack pyykii sulla! Hei! Hetkinen! Sovittu! Ei! Eikä ole! Selvä! Se osoittaa takaisin tutkimusasemalle. Jotain jäi varmaan huomaamatta. Nyt muistinkin, että tutkimusasema on rakennettu outojen muodostelmien päälle. Mutta emme koskaan saaneet selville, mitä pinnan alla oli. Edelläkävijät! Se oli varmaan kauan sitten heidän laitoksensa. Täytyypä palata ja penkoa syvemmältä. Ollaan kuitenkin varovaisia. Jos aerooppalaiset huomaisivat palumme, he väijyttäisivät meidät ja jäisimme ansaan. Meidän täytyy jättää varjokalpa ja hiipiä sisään. Varjokalvan miehistö pysyy tehtävien tasalla, Kapu. Tulemme perässä, kun pääsette ytimen luo. Mikä tuo tunnus on? Ekoydin. Planeettamme keskellä. Edelläkävijät varmaan hallitsevat sitä täältä. Mutta se näyttää sammunelta. Ehkä. Ehkä ei. Oikeilla konsteilla voisin ehkä... Jack, tarvitsen ekoenergiaa tähän ohjauspaneeliin. Jokin käynnistyi! Ekoydin. Ydin ei toimi kunnolla. Laitteet ilmoittavat massiivisesta energialatauksesta. Ytimen keskellä on prisma, joka yhdistää ja hajottaa ekot eri väreiksi. Prisma on suunnattu väärin, mutta osaan korjata sen. Taisin onnistua, mutta käynnistys on tehtävä hitaasti, tai muuten käy huonosti. Paikalla käskystä, kapteeni. Toi kylkiäisinä mukana pari tuttua. Cloud, hienoa työtä. Vangitsit tuulispään. Rutiinihommia piraatille. Tarvittiin vain vähän lihasvoimia ja pari valittua sanaa. Pari suostuttelevaa sanaa. Noita riittää sinulle vielä, Klaus. Meikä on vanhaa koulukuntaa ja kapteenin vaihto kuuluu välillä asiaan. Voidaanko vielä vaihtaa puolta? Senkin, petturi. Sinä se petturi olet. Hylkäsit paitsi oman väkesi, myös velvollisuutesi. He eivät ole enää väkeä. Ei sen jälkeen, kun muutit heidät ja itsesi. Rangaistus petturuudesta on kuolema. Tapa heidät, mutta jätä hirviö minulle. Haluan Jackin tutkimuksia varten. Sinä olet ainoa hirviö täällä. Joka sodalla on uhrinsa. Liity meihin, Jack. Hyväksy kohtalosi, kuten minä. Me olemme tulevaisuus. En ikinä! Sääli. Kanssani olisit saavuttanut täyden potentiaalisi. Tappakaa heidän. Maahan! Voimakenttä ei kestä kauaa! Häivytään! Koska, pelkurit! Löydän teidät joka tapauksessa! Ei ole ohi. Pian ehkä on. Kuulin juuri, että aerooppalaiset piirittävät kaukasemaa. Mitä? Miten se löytyi? Kuka lähetti viestin? En tiedä. Se voi olla ansa. Mutta nyt kun kaukaseman sijainti paljastui, kukaan ei ole turvassa aerooppalaisilta. Ja kun tuulispää pääsee käsiksi ekoytimeen, hän voi tehdä sillä mitä tahansa. Tuulispää luulee olevansa niskan päällä. Niin kuin muuten onkin. Niinpä nyt on täydellinen hetki hyökätä. Tuo on oikea. Kutsumme kaikki mahdolliset taistelijat ja piraatit. Kaukasemaa täytyy puolustaa hinnalla millä hyvänsä. Iskemme tuulispään kimppuun kunnolla, ennen kuin hän tajuaa mitä on tekee. Piiritys meni pieleen. Moni kaverini kaatui kaukasemalla. Nyt on koston aika. Tuulispää näkee meidät luotaimillaan, jos hyökkäämme.
Hetki, joku lähettää uutta viestiä. Käyttäkää Aeroopan parakkien hyppyporttia. Parakkien hyppyporttia? Se rakennettiin aikanaan hyppykuljetuksia varten. Tuulispää on ilmeisesti lukinut sen koodilla. Varmaankin. Salainen ihailijamme näemmä lähetti juuri kyseisen koodin. Sen avulla pääsemme suoraan Tuulispään luo, ennen kuin hänen luotaimensa hälyttävät. Kuulostaa ansalta. Ei ole muutakaan vaihtoehtoa. Huomio, vapaustaistelijat. Kokoontukaa Aeroopan parakeilla. Kaikki! Kohti hyppytornia! Nyt! Älä syö mua! Älä syö mua! Älä syö mua! Mä syön sun! Hei Dax, aloititko massakuurin? Tervetuloa ravintoketjun väärään päähän. Voi, tämä meni rikki. Vieläkin näyttää nohveet, sitä lisää lihanamme ja... Dax, muista pureskella ruokaa! Pakko palata hänen luokseen. On pakko. Hän oli iso kuin mikä. Dexter, tai kuka hän sitten onkaan, pärjää kyllä. Nopeasti! Sammuta se, sammuta! Ha! Tuo pitää loput loitolla. Mitä ihmettä sinulle tapahtui? Eipä kummempia. Mitä nyt muutuin hirviöksi, joka haisee meikäläistäkin pahemmalta? Mikä on oma voitti? Upeaa! Nyt pitää huolehtia kahdesta hirviöstä. Kuulu toimenkuvaan. No mitäs nyt? Yritän keksiä, miten kaukovalvontalaitteet saa tuhottua. Sen jälkeen Phoenixin pitäisi päästä lävitse. Teidän pitää löytää Tuulispään aseohjausjärjestelmä, jotta saatte omat aseenne toimimaan. Onnistuuko teiltä? Hei! Et varmaan muista, kenelle puhut. Luovuta Tuulispää! Hän vahvistaa itseään pimeällä ekolla. Voitte liian myöhään! Ekoylin on nyt minun! Sen avulla armeijastani tulee vieläkin vahvempi. Aeroppa ei ainoastaan selviä, se valloittaa maailman! Riittää! Tämä on mennyt liian pitkälle. Loukka! Alamme vasta ymmärtää Ekon tarjoamat mahdollisuudet. Ruskin, sinä lähetit meille ne viestit. Älkää pakottako minua tappamaan teitä, herrani! Voimme vielä perua kaiken tämän hulluuden. Kyllä, autoin heitä. En voi hyväksyä, mitä olet tehnyt meille kaikille. Sitten kuolet heidän kanssaan. Nyt on teidän vuoronne. Tee jotain, Jack! Aika kesyttää perua. Tämä ei ole ohi! Minulla olen riittävän vahva, edes sinä et voi voittaa minua, Jack! Hieno! Miksu veto, Jack! Hei, sankari! Kelpaa kyytiin! Phoenix on haka nappaamaan putoilijoita! Phoenix! Tuulispää on liikkeellä! Hän suuntaa kohti ekoydintä! Tarvitset kunnon aluksen häntä vastaan. Valitse jokin hangaarin lentovehkeistä. Kiitti. Yritäpä pysyä mukana, Kamu. Ja Phoenix, suojele Kiraa. Me pysymme likellä. Varjokalpa hoitaa kyllä homman. Vahdi vain selustaasi. Taidatte kaivata kyytiä? Kuolette! Phoenix, mitä oikein teet? Pahoittelut. Mutta Tuulispää ei saa kahmia energiaa ytimestä. Jos minä en pistä sinua paremmaksi, kuka sitten? Phoenix! Ei! Näin sen on mentävä, armaani. Minä aloitin tämän ja totta vie myös lopetan sen. Jack, oli ilo lentää kanssasi. Suojele Kiraa. Ja nyt Tuulispää. Tai kuka nykyään oletkaan? Nyt saat kalvan suoraan sydämeen! Phoenix! Ai, miksi karva? Hän onnistui! Ilmajätti vaurioitui! Sen siis voi tuhota. Täältä tullaan, Tuulispää. Phoenixin puolesta.
valoydin on taas tasapainossa. Kaikki näyttää vihreää. Prisma on suunnattu ja ydin kanavoi energiaa. Pian ekokanavat alkavat jälleen virrata. Olisipa Phoenix vain nähnyt tämän. Hän oli hyvä mies. Niin olikin. Hän uhrasi itsensä meidän vuoksemme. Lukemien mukaan myrskyt ja järistykset ovat laantuneet kaikkialla. Ja epävakaus vähenee nopeasti. Oh! Kira, sinä kanavoit juuri... Ekoenergiaa! Sinusta voi tulla vielä ekotietäjä, tyttöseni. Entä sitten? Kun olen oikein töpinöissäni, niin meikä muuttuu 5-metriseksi hirviöksi. Korkeintaan 3-metriseksi. Ja olet kivempi tuollaisena. Naisväki sanoo samaa. Haaksi rikkoutunut. Mikä nimesi on? Minua kutsuttiin. Timiksi. Olemme Timin kanssa ratkoneet ytimen symboleja. Tuo ympyrä planeettamme sisällä oli liitetty muihin energialinjoihin, ja yksi osoittaa kohti äyrästä. Mikä tarkoittaa, että... Meillä on paljon tutkittavaa. Ties mitä kaikkea täältä voi löytyä? Eikä vaan nautittaisi rakkaudesta ja muusta täällä. Eli kohti äyrästä vai? Se voi olla melkoinen seikkailu, jos vain löytyy mukaan tahtovia, siis. No, kun kerran tänne asti ollaan jo tultu. Eikä tässä lomiakaan ole tiedossa. Hei, ette kai tee päätöksiä ilman meikäläistä. Näistä pitää äänestää! Toki, Dex. Kaikki uusia seikkailuja haluavat. Käsi ylös. 2-1. Hävisi. Hei, hei! Ole iloinen, etten pistänyt hirviövaihdetta päälle järkytyksestä. Lähdetään sitten seikkailemaan. Mutta nyt otetaan oksennuspussi mukaan. Ja lehtiä. Ja ehkä se söpö piraattitytsy. Ja istuin tyyny. Istuminen pitkään kun tutuu hännässä. Ja vähän naposteltavaa, jottei se pussi ole tyhjän panttina. Lisäksi harja meikän upeeta hirviöturkkia varten. Eikä pidä unohtaa pallenalleja. Ilman sitä ei tule uni. Ja paljon ilmavaiva tabletteja, sillä niitä ilman teille ei tule uni. Ja... Ja sitten vielä Timin rakentama pelikonsoli. Ja Jack X-ajopeli. Ja miksi trimmeri? Hei, onko kenelläkään purkkaa seistää korvia napsumasta laskukiidon aikana?